Tutun keikkaa. Tätä niin kovin perinteistä pesäpalloon liittyvää rituaalia, sitä ei myöskään suorita. Nyt tänä kesänä vaan homma menee arvalla ja näin käy, että Jyvy. Siinä saa ilmeisesti valita paikan ja valitsee ulkokentän. Jyvyn kapteeni on Jere Kemppainen. Näin homma lähtee liikkeelle. Vähän opetteluahan tämä on varmasti alkukaudesta, varsinkin vähän kaikille. Ja niin kuin äsken huomattiin, kun kotijoukkueesta tuolla odoteltiin, niin siellä ilmeisesti odoteltiin, että kuluttaja rupeaa latomaan nimiä. Tämäkään ei ollut kotijoukkueesta, vaan enempi täällä yläparvella sitten nukuttiin. Mutta eiköhän tämä tästä lähde kesällä sujumaan. Tärkeintä, että peli käy ja se viihdyttää meitä ja se ilahduttaa meitä oululaisia. Pesäpallon ystäviä, ja onhan tämä mahtavaa päästä pesäpallokentälle tätä upeaa lajia katsomaan. Ja hienosti siinä suorittaa ensimmäisen kesän ensimmäisen suorituksen. Santtu Luhtavaara pääsee ykköselle näpsyllä. Saattelemaan tulee Kasperi Salmela. Lyönti. Hän palaa ykköselle, siitä ensimmäinen palo. Sen verran ollaan täällä kesäterässä Raksilan pesäpallostadionillakin, eli tuo tulostaulu ei valitettavasti toimi. Taitaa olla niin, että kun tuolla rakennustyömaata, niin sieltä on vetästy sähkökaappi pois, ja se ei sitten jaksa oikein pyörittää pienemmällä piuhalla tulostaulua, mutta koitetaan täällä kuluttamassa kertoa tilannetta sitten vähän tiuhempaan tahtiin. 0-0han se on tilanne, yksi palaa taululla, Santtu Luhtavaara ykkösellä ja lyömässä on Tapani Pili. Kollegalleen
tässä Aki Toikka. Toikka päästetään ykköselle, sitä ennen hän siirsi. Keskitetään jälleen kakkoselle. Lyömä tulee jokeri Markus Lehtiniemi. Erinomainen kääntö näppii Lehtiniemeltä etumiesten väliin ja sillä ensimmäinen kolmostilanne tänä kesänä. Oulun Lipon miehille kolmosella on Miikka Keskipetäjä. Kopiotetaan pois, koska lyöjät ovat vähissä. Keskipetäjä kolmosella. Ja lyömässä on Jaakko Kemppainen. Näin Kemppainen ykköselle. Hän on oululaisia, pelasi viime kaudella Ylivieskaan Kuulossa ykköspesistä. Ykköskolmostilanteessa lyömään tulee numerolla 10 Markus Hallasuo. Ja siitä ensimmäinen juoksu Oulun Lipolle tänä kesänä. Lyöjä on Markus Hallasuo. Ja tuoja Miikka Keskipetäjä. Tulee ykkösellä ja kakkosella ja viimeisenä lyöjänä lyöntipaikallaan numerolla 12 Sami Ojala. Tuossa oli kohden ensimmäisessä juoksussa vahva Rovajärven ankkurit yhteys myöskin Miikka Keskipetäjä toi ja Markus Hallasuo löi ja molemmat ovat Rovajärven ankkureissa vaikuttaneet miesten superpesiksessä ja tämä juoksu tuonut Miikka Keskipetäjä nyt sitten Toni Kohosen isoihin saappaisiin asettuu Lipon lukkariksi. Oskari Lukkarille vapaa-taivalla. Lyömässä on nyt Kalle Kuosmanen.
Kalle Kuosmallisesta ehti tulla ensimmäinen palo ykkösellä edelleen Oskari Lukkari ja lyömässä on nyt Aatu Saastamoinen. Ari Lankinen tuli komeasti palloa vastaan ja ottaa kopin, näin on kenttä tyhjänä. Kärkikolmikko on poissa pelistä ja jymyltä lyömässä numerolla 4 Niko Tuikka. Tuikalle vapaa taivaalla. Ensimmäisellä Jere Kemppaisen lyönnillä ei Tuikka siirry. Komea on Kemppaisen viimeinen lyönti, tippuu väliin etuvasta täyteen lyöntipaikalle Valtteri Piirainen. Hyvä yleisö, meillä on anniskelualue tässä ottelussa niin kuin koko kesän tietenkin käytössä. Se on tuossa kakkospuolen katsomossa tuolla ylhäällä rajattu alue, jossa sitten baari on tuolla ikkunoiden takana. Eli anniskelualue on tässäkin ottelussa käytössä. Ari Lankinen pakottaa jymyn ajolähtöön. Ajoa purkkaa Jokeri, mutta kuka mahtaa olla tämä Jokeri, kun ei oikein numerosta saa selvää. Hän on numero 11, Aapo Komulainen. Kasperi Salmela nappaa kopiksi Komulaisen. Lyönnin kotipesään. Toinen palo. Ajo jatkuu etupesillä. Tapani Piri pudotti nyt pallon maahan ja näin jatkuu jymyn ajo lähtö ja mahtaako sillä olla numero 10 Mikko Lukkari nyt sitten ajoa purkamassa. Kolmosella on Jere Kemppainen, Lukkarilla viimeinen lyönti, 2 paloa taululla. Lukkarin pussin pohjan lyönnillä polttolinjaan tulee tasoitusjuoksu, sen toi Jere Kemppainen ja löi siis Mikko Lukkari. 1-1 on tilanne, ajo jatkuu, lyömässä numero 7 Aapo Savikoski, kolmosella on Valtteri Piirainen. Kasperi Salmelalta kylmän rauhallinen suoritus. Osoitan sanan videopalvelin.fi kautta Oulu-Vitto. Tätä ei tarvitse nyt ihan muistiin kirjata, koska tästä tullaan kyllä ilmoittamaan Nikon somessa, Instassa ja Facebookissa ja muualla ensi viikolla. Mutta nämä ottelut tullaan striimaamaan, jos homma toimii hyvin, niin striimataan koko kausi sitten osoitteessa videopalvelin.fi kautta Oulu-Vitto. Ja näihin striimeihin voi sitten nostaa katseluoikeuksia. Nyt kun on näitä rajoituksia, niin varmaan ymmärtää, että kun
stadionille ei saa tulla ihan täyttä väkimäärää, niin koitetaan sitten lippuja myydä vähän muuallakin, eli sen takia, että tuolla striimissä lippuja kaupataan. Hyvää kiinniottoa korvulla. Veikataan Valtteri Piiraista kiinniottajaksi. Hyvä lyönti nimittäin Kasperi Salmelalta. Kasperi Salmela, nuori mies, aloittanut terävästi tämän kamppailun. Selvästi on talvi reenattu hyvin. Santtu Luhtavaara on kakkosella. Siinä olisi... Sami Ojalan lyönti kakkospuolelle vie vain Ojalan ykköselle. Santtu Luhtavaara on kakkosella, eli etupesä täynnä. Lyöntipaikalla nyt Tapani Piri. Pirjona joukkueen kokenutta osastoa pohti vähän aikaa viime kauden jälkeen näitä pelihommia ja on nyt sitten joukkueessa erittäin tärkeä pelaaja joukkueelle. Aiheuttaa siinä kolmostilanteen. Lipolle se on ensimmäinen tähän toisen vuoropariin. Tilanne siis 1-1, pelataan toisen vuoroparin aloittavaa vuoroa. Lyömässä on Eino Järvelä kolmosella, Santtu Luhtavaara ykkösellä, Tapani Piri. Aapo Savikoski otti kopin pois, ei pakottanut lippua ajolähtötilanteeseen. Yksi palo on taululla, lyömässä on Ari Lantinen. Tipahtaa Oskari Salmela lyönti. Se oli hyvä homma, nimittäin juoksijoita tarvitaan. Pitää täyttää pesiä. Kolmosella on Santtu Luhtavaara. Oskari Salmela on ykkösellä ja lyömässä numero 7. Miikka Keskipetäjä. Kakkoselle tulee toinen palo. Terve Hakka on Jymyn lukkari. Aatu Saastamoinen kahdesti lähtenyt näpsyn perään ja polttanut eteniä kakkoselle. Kärjen takana molemmat palot vielä. Ykkösellä nyt Miikka Keskipetäjä lyömässä Aki Toikka. Vahva on tämä Lipon kakkoskärkikin. Tässä on miehiä niin kuin Ari Lankinen, Oskari Salmela, Aki Toikka. Monet näistä pelasivat ykköskärjessä vielä viime kaudella. Ajolähtö, pesä täynnä, kolmosella Santtu Luhtavaara ja lyöntipaikalla eka juoksun lyönyt Markus Tallasuo. Hyvä mallinen lyönti, mutta erinomainen on Oskari Lukkarin kiinniotto ja vastaantulo kotipesään. Tulee haava, kaksi paloa taululla, etenijät etupesillä. Kolmas palo tulee
kakkospesälle. Näin on toinen sisävuoro Lipon osalta pelattu. Tilanne on edelleen 1-1. Siellä jätetään kolme pelaajaa välistä, eli Savikoski, Suontakainen, Ville Vierimaa, ja ykkösestä lähdetään liikkeelle, ja ykkönen Oskar Lukkari onnistuu pystärissään. Tinttaa välilyönnin ja pääsee ykköselle ja saattelemaan tulee Kalle Kuosmanen. Kuosmanen palaa tuosta välistä, ykkönen eli Oskar Lukkari edelleen ykkösellä. Lyömässä käveisi Aatu Saastamonen, jonka varsi lyönnillä etenee Lukkari kakkoselle ja Saastamonen itse ykköselle. Lyöntipaikallaan Niko Tuikka. Tuikalta koukku näpsyy. Se on tässä ykkös-kakkostilanteessa vasemmalta puolelta lyövällä pelaajalla. Erittäin vahva ase, vaikea polttaa ja näin sitä onnistuu Jymy saamaan kolmostilanteen tähän otteluun. Pesät täynnä Jymyllä. Lyömässä numero 11 Aapo Komolainen. Miikka Keskipetäjä, Lipon tuore lukkari, näyttää siinä ovelluuttaan. Tämä on mukava seurata, kun nuori mies täällä kesän syöttelee, että miten hän tässä kehittyy. On erittäin kova luokan lukkari jo nyt. Komulainen pudottaa pallon väliin. Ja kolmosella jälleen Jymyn mies. Komulaisella viimeinen lyönti. Aatu Saastamonen on kolmosella, lyömässä on Valtteri Piirainen. Ja Piiraiset vapaalla lyönnillä, Saastamonen juoksee kotikesään. Ja vie Jymyn 2-1 johtoon. Lyömässä on nyt jokeri A.J. Ronkainen, jonka lyönnillä etenee Piirainen kakkoselle.
eteen ja oli irti kopin aikana, näin vaihtuu vuoro, kaksi vuoroparia pelattu. Jymy siirtyi 2-1 johtoon toisessa sisävuorossaan. Kopiksi menee Santu lyöntiin, Santu on Lipon omia kasvattaja, niin kuin on seuraavakin herrasmies eli Kasperi Salmela. Kasperin lyönti lämähtää läpi kakkoselle asti ja sillä pääsee mies kakkoselle asti. Ja lyömään tulee numerolla 12 Sami Ojala. Yes.
Korsmanen on toisen polven pesäpalloilija, isänsä Mikko. Lajilegenda, voidaan sanoa. Komea näkki tulee nyt Aatu Saastamoiselta Jymyn lukkarilta. Korsmanen on kakkosella. Saastamoinen itse ykköselle ja lyömään Niko Tuikka. Lyhyitä vaihtavat nyt Jymyn pelaajat. Siellä on nopeita jalkoja tässä kärjessä kyllä paljon. Kalle Kuosmanen syöksymättä kolmoselle. Ajolähtö tilanne. Purkamassa numero 11 Aapo Komulainen. Komulainen myös toisen polven pesäpalloilija isänsä. On Jani Komulainen kaikille pesäpallon ystäville tuttu hänkin. Ja Komulainen pitää pallon väliin. Kuosmanen juoksee kotiin. Kolmas juoksu Jymyllä. Aatu Saastamoinen on kolmosella. Lyöntipaikalla käväisi Jere Kemppainen, joka pääsee ykköselle. Ykköskolmustilanne. Ja sitä selittää nyt Valtteri Piirainen. Aji Ronkaisen lyönnillä kotipesään tulee numero 3 Aatu Saastamoinen. Ja Ronkainen oli siinä tilanteessa viimeinen lyöjä, mutta toinen juoksu syntyy. Näin homma jatkuu. Lyönnissä on Aapo Savikoski, niin toiselle kierrokselle lähdetään. Thank you.
Kakkoselle tulee palo, se oli ensimmäinen palo ja nyt jätetään jälleen kaksi lyöjää väliin ja ykkösestä lähtee Oskari Lukkari lyöntipaikalla. Kuosmanen koukkunäksyllä viimeisellä lyönnillä ykköselle. Saattelemaan Aatu Saastamoinen, joka toi tuon neljännen juoksun jyvylle. Tilanne on siis 4-1. Pelataan kolmatta vuoroparia. Taululla on yksi risti. Saastamoisen lyönti tipahtaa väliin. Etukäsä täynnä. Ja lyöntivuoro on Niko Tuikka. Kakkoselle tulee toinen palo, ykkös-kolmas tilanne ja lyöntivuorossa on numerolla 5 Jere Kemppainen. Haavat etukäsillä. Kalle Kuosmanen on jälleen kolmosella yksinäisenä etenijänä. Lyöntipaikalla on numero 6 Valtteri Piirainen. Ja kirjanpitomin mukaan Piirainen on tässä tilanteessa viimeinen lyöjä. Ei ole vielä viimeinen lyöjä, vaan siinä on vielä yksi jokeri jäljellä. Numero 10 Mikko Lukkari. Ei onnistu kotiutus, näin vuoro vaihtuu. Kolme vuoroparia pelattu. Tulostaulu ei tosiaan toimi tänään. Koitetaan pitää tässä tilanteen tasalla. Tilanne on 4-1 Jymyn kakkosporukalle, kun Lippu tulee viimeisen kerran sisävuoroon. Anniskelualue siis käytössä täällä kakkospuolen katsomossa yläosassa rajattuna. Lisäksi tuolla katsomon alla on palvelupisteitä, joista saa perinteistä pesäpallopeliin kuuluvaa makkaraa ja kahvia ja muita virvokkeita. Ari Lankinen pääsi väärillä ykköselle, melkein harhaan ei tuolla kakkoselle, mutta ei uskalla lähteä, varmaan ihan järkevä ratkaisu. Lyömässä on numerolla 6 Oskari Salmela. Viimeinen sisävuoro siis Lipolla avausjaksolla, tilanne 1-4. Takaa-ajossa ollaan, 3 juoksua vähintään vaaditaan. Ensin vaaditaan tietenkin vähän tilannetta, jonka rakentelusta vastaa nyt tässä vaiheessa tämä kakkoskärki. Ari Lankinen pääsee kakkoselle Oskari Salmelan koukkunäksyllä. Varman päälle pelataan
pois, Oskari Salmela haavoittuu ja Arilankinen on kakkosella lyömässä Miikka keskipetäjä. Komea lyönti Miika keskipetäjästä kakkospuolelle, se oli vapaa lyönti, jolla Ari Lankinen karkaa kolmoselle, keskipetäjä ykkösellä. Miika keskipetäjä siis tuore mies Lipossa, tuli Alajärven ankkureista. Lukkari vastuuseen tänne Ouluun, on syötellyt komeasti ja näköjään onnistuu tuo sisäpelikin. Ykkös-kolmos tilanne lyömässä Aki Toikka. Ja Aki myös viime kaudella vahva mailan varressa, myös kotiuttajana. Kaksi lyöntiä jäljellä, takapesä täynnä. Takalaittomaksi kantaa Aki Toikan viimeinen lyönti, se oli ensimmäinen palo, takapesä täynnä, lyömässä numerolla 9 Jaakko Kemppainen. Kemppainen haavoittuu ykköselle, mailavarteen numerolla 1 Santtu Luukkavaara. Luhtavara välilyönnillä. Eipä täytäkään pesiä vaan kopiiksi se tulkitaan. Näin edelleen takapesät täynnä lyöntipaikalle Kasperi Salmela. Kasperi Salmela päästetään ykköselle, näin täyttyvät pesät, ajo lähtöön. Ja se tälle kaudelle lippu on tullut ykköskotiuttaja, voidaan näin sanoa, numero 10, Markus Hallasuo, mailan varressa. Lyhyeksi jäi nyt Hallasuon varressa, lyötti kotipesään toinen palo. Samalla eteni Miika keskipetäjä kolmoselle, Kasperi Salmela on nyt kakkosella, eli takapesät jälleen täynnä Hallasuolla viimeinen. Tässä kohtaa oli puolelle aika lisää. Ajo lähtö kuitenkin Raksilan pesäpallostadionilla. Jännittävä kamppailu. Harjoituspeli ensimmäinen sellainen käynnissä. Tätä pesis kesää. Lyömässä on numero 3 Tapani Piri. Kolmosella Miikka keskipetäjä. Thank you.
Sieltä tulee ensimmäinen juoksu. Tiukka paikka oli Tapani Pirillä ja siinä vähän sirvahtaa Savikosken räpylästä sopivasti pallo keskikentälle. Keskipetäjä koti pesään. Tilanne 2-4. Ja toinen juoksu vielä tarvitaan tässä, jotta homma jatkuu. Ja sitten vielä kolmas, että päästään taistelemaan jakso voitossa. Mutta nyt on lyömässä numerolla 4 viime kauden. Ykköskotiuttaja oli tuolla Eino Järvelä. Ja tämmöisillä iskuilla niitä juoksuja tuli viime kesänäkin. Komea välilyönti Eino Järvelältä Kasperi Salmela kotipesään. Tilanne 3-4 ja nyt on lyöjiä. Kaksi paloa on toki, mutta lyöjiä on, sillä kaksi juoksua on nyt saatu kierroksen aikana aikaiseksi. Sä puhelet mulle filosofiaa, vähän näkemyksiä. Päivän korkeimmalla lähdetään kopittamaan, eli tämä oli järkevä siirto tässä vaiheessa. Juoksupäähän on tultu. Yksi vielä tarvitaan vähintään, ja mies, joka aloitti tämän kierroksen, Ari Lankinen, on nyt lyöntipaikalla. Ja on siis tätä Lipon kakkoskärkeä tässä ottelussa. Hyvin mahdollista, että kesällä vielä tuolla ykköskärjenkin puolella. Tämä kaksikko Ari Lankinen, Oskari Salmela on. Nyt siis lyömässä Oskari Salmela. Riskittä vapailla lyönneillä viedään. Santeri Haikus johtaa komeasti Oulun Lipon peliä tässä takaa-ajossa. Ari Lankinen kakkosella, Oskari Salmela ykkösellä lyömässä numerolla 7. Toisen juoksu tuonut Miika Keskipetäjä. Ja se riittää Santtu Luhtavaaralle. Ykkös-kakkostilanne säilyy sellaisena tämän pikkusirvahduksen jälkeenkin. Etupesät siis täynnä ja lyömässä on numero 3 Tapani Piri. Tilanne on 3-4. Ensimmäisellä jaksolla viimeinen sisävuoro oli koolla 2 paloa taululla. Aatu Saastamoisen ralliin päättyi tämä sisävuoro. Kolmas palo tulee kolmoselle. Ja näin on ensimmäinen jakso pelattu. Sen voittaa Sotkamon Jymyn kakkosporukka. Vierasjoukkueen pelaajista Aatu Saastamoinen joukkueen lukkari toi kaksi juoksua ja hän
päätti tuon avauskatson taktisella väärällä. Lisäksi tuli Kalle Kuosmanen, toisen polven pesäpalloilija, ja sitten Jere Kemppainen, joukkueen kapteeni, toi myös yhden juoksun, ja juoksut löi Valtteri Piirainen, joka numerolla 6 löi yhden juoksun, ja sitten Jokeri kolmikko, eli Mikko Lukkari, Aatto Polulainen, A.J. Ronkainen, kaikki löivät yhden juoksun. Täällä pelataan jo toista jaksoa ja Jymy on sisällä, Kalle Kuosmanen, Mikko Kuosmasen poika siis pintaa pystymailalla kolmosrajan pintaan. Oskari Lukkari on kakkosella etukäset täynnä ja lyömässä on Aatu Saastamoinen. Saastamoiselle Jymypelaajista eniten kärkilyöntejä avausjaksolla 3. 4 yrityksellä eli prosentilla 75 onnistui Saastamoinen avausjakso. Tulostaulu ei toimi edelleenkään. Avausjakso päättyy siis 4.13 jaksoa. Pelataan sen avaus sisävuoroa, eli ensimmäisen aloittavaa. Paloja ei taululla ole eikä kirjanpidossa. Komea veto Aatu Saastamoiselta, polttolinjan läpi, näin paloton ajolähtö Jymylle ja ajopurkkaa numerolla 11 Aapo Komulainen. Miika keskipetäjän taktinen väärä puree, siitä ensimmäinen palo kotipesään, ajo jatkuu etupesin osalta. Komulla se lyönti nousee kopiksi. Näin on kenttä tyhjänä. Kärki nelikko tai kolmikko on saatu pois pelistä ilman juoksuja. Näin onnistuu Lipon ulkokenttä hienosti. Lukkari Miika keskipetäjän johdolla. Lyöntipaikalla on numerolla 4. Niko Tuikka. Tuikka vapaa ykköselle, saattelemaan Jere Kemppainen. Väärällä irtoaa Tuikka ja näin kärähtää kakkoselle keskipetäjä jälleen asialla. Kaksi paloa taululla, tai ne taululla olevan kirjanpidossa. Kemppainen jatkaa. Ah!
Valtteri Piirainen käväisi maailman varressa, pääsi vapaalla ykköselle. Lyönnissä on Aapo Savikos. Jalka irtoaa Oskari Savanan, jalka irtoaa pesästä, näin ei tule kolmatta paloa vielä kakkospesälle. Aapo Savikoski jatkaa lyöntipaikalla ja kärähtää sitten ykköselle keskipetäjän, tolppa puree. Se oli Miika keskipetäjän showta vähän tuo ulkovuoro kaikkinensa. Stadionille saa vain sen 500 katsojaa ottaa, niin uskomme, että Oulusta löytyy pesäpallon ystäviä enemmän kuin 500 ja siksi striimasta nyt kokeillaan ja katsotaan miten se homma pelaa ja sen mukaan sitten tehdään päätöksiä, että striimaillaanko koko kesä. Nyt on ainakin sujunut mukavasti Lipon peli toisen jakson avauksessa. Santtu Luhtavaara on ykkösellä, lyöntipaikalla on Kasperi Salmela. Hyvin tulee sinä Kalle Kuosmanen vastaan. Kasperi Salmelan välin näpsyä, mutta heitto epäonnistuu näin. Santtu Luhtavaara on jo kolmosella, Kasperi Salmela on ykkösellä ja lyöntipaikalla Tapani Pili. Piri järjestelee ajolähdön, se on paloton sellainen. Lyöntipaikalle tulee numerolla 4, Eino Järvelä. Upea näpsy Eino Järvelältä ja Santtu Luhtavaara, jalat riittävät. 1-0 johtaa Lippo. Lyhyellä tultiin, se oli komea näpsy, juuri oikean mittainen. Sitten saa Markus Hallasuo pallon tappimien yli, mutta ei mene koppareille asti, näin tulee kotipesään. Ensimmäinen palo, Lippo johtaa 1-0. Ajo jatkuu etupesillä, lyömässä on siis Markus Hallasuo. Tulee myös ainakin Eino Järvelä.
kaksi juoksua lisää. 3-0 johtaa Lippo kolmoselle tuli. Toinen palo Markus Allasuosta, Markus Lehtiniemi on kakkosella. Hyvä yleisö, Markus Lehtiniemi! Kärki, joka on
näin silmämääräisesti katsottuna erittäin nopea. Erittäin nopea on tämä kolmikko ja nyt ei tarvita nopeutta. Helppo on nyt tulla kotipesään Oskari Lukkarin ensin ja sitten Kalle Kuosmasen. Kun takaa hivautti läpi Aapo Komulainen. Komeasti löi siis Aapo Komulainen, Jani Komulaisen jymylegendan poika. Hän on kakkosella, Aatu Saastamoinen on kolmosella. Ja näin on saatu niin sanotusti iloista brassipeliä tähän alkuun. Toinen vuoropari alkaa. Ja tilanne on 3-2 Oulun Lipolle. Takapesät täynnä, lyömässä on numero 4 Niko Tuikka. Taululla ei ole paloja, eli paloton ajolähtö. Aatu Saastamoinen kolmosella ja lyöntipaikalla on nyt Mikko Lukkari. Tapani Piri varmana. Ulkokentällä ensimmäinen palo tulee kotipesään. Ajo jatkuu. Aapo Komulainen on kolmosella ja lyömässä on numerolla 5 Jere Kemppainen. Jere Kemppainen, Aapo Komulainen juoksi kotipesään ja tilanne on tasan 3-3. Toisella jaksolla pelataan toisen jakson avaavaa sisävuoroa. Jymy jatkaa yksi paloa taululla. Lyömässä Valtteri Piirainen ja edelleen ajo lähtö. Niko Tuikka on kolmosen. Ari Lankinen tulee komeasti vastaan Piiraisen lyöntiä. Hyvä oli lyöntikin Piiraiselta, niin sanottu koppiväli. Eli välilyöntiä yritetään, ei haittaa jos menee kopiiksi, mutta kun ei paloja synny ja näin Piirainen hoiteli tehtävänsä. Melkein tuli juoksukin, mutta Ari Lankinen esti sen komealla syöksykopillaan. Kenttä tyhjenee. Yksi palo taululla. Lyömässä numerolla 7 Aapo Savikoski. Korjataan, ykkönen on lyömässä, eli Oskari Lukkarille jälleen jätettiin väliin tämä kolmikko 7-9. Oskari Lukkari koukkunäpsillä ykköselle. Saattelemaan tulee numero 2 Kalle Kuosmanen. Eino Järvelän käsi käy. Kakkoselle tulee toinen palo. Kalle Kuosmanen on ykkösellä. Ja lyömässä nyt Aatu Saastamoinen. Saattuluhtavara otti kopin pois. Näin Kuosmanen haavoittui. Saastamoinen jatkaa.
pussarilla ykköselle lyömään numero 12 AJ Ronkainen. Ykkösestä lähdetään. Siellä on Santtu Luhtalaara lyönti paikalla. Santtu onnistunut kentälle menoissa hienosti tänään. 4 yritystä, 3 onnistunutta menoa. Ja jälleen onnistuu. Tätä tosin ei kirjanpitoon merkata, kun saatiin vapaa taivalla. Ja saattelemaan tulee nyt Kasperi Salmela. Kasperilla kova saldo 1-2 välillä 5-5. Korjaan 4-4 eli joka kerta on Kasperi onnistunut viemään Santtu Luhtavaaran kakkoselle ja onnistuu jälleen. Tämä on erittäin tärkeä väli pesäpallossa, 1-2-vaihtoja. Tämä jos onnistuu, voi sanoa, että jos kesällä säännöllisesti Kasperi tässä onnistuu, niin on paikkansa täyttänyt. Hän siinä onnistui jälleen. Santtu Luhtavaara on kakkosella, kärki on kakkosella. Kasperi Salmela haavoittui itse ykköselle. Lyömässä on Sami Ojala. Komea veto Sami Ojalalta läpi kakkosrajasta, pallo vierii kohti aitaa ja sieltä on Santtu Luhtavaara tulossa kovaa vauhtia kotipesään. Kotiin tulee ensimmäinen juoksu, mutta kunnari jää ihan muutamasta 10 sentistä kiinni. Hyvä yleisö, Sami Ojala! Se oli miehekäs yritys aivan oikein, että lähdettiin kunnaria koittamaan. Hyvin toimi siinä Jymyn ulkokenttä tietenkin tiukassa paikassa. Annetaan sinnekin vähän krediittiä, vaikka juoksu syntyy siis. Santtu Luhtavaara toi Mikolle 4. juoksun. 4-3 on tilanne. Pelataan toisen jakson, toisen vuoroparin käyttävää sisävuoroa. Taululla on 1 palo. Se syntyy tuossa Sami Ojalan kunnariyrityksessä. Nyt Tapani Piri haavoittui. Kenttä on tyhjänä. Lyössä numero 5. Ari Lankinen. Ari Lankinen. Omalla lyönnillä nyt ykköselle. Päässyt monta kertaa väärillä. Hyvin on kakkoskärki toiminut. Siinä oli Jarskalla ensimmäinen kärkilyönti tähän kamppailuun. Ja saattelemaan tulee Oskari Salmela. Kasperin velipoika, joka myös onnistunut hyvin tässä. Välissä 3 yritystä, 2 onnistunutta, eli 67 on onnistunut prosentti. Erinomainen koukkunäpsy Oskari Salmelalta, se riittää viemään ensin Arskan kakkoselle, sitten Oskarin ykköselle. Lyöntipaikalle tulee numero 7, Miika Keskipetäjä. Miika on tuonut ottelussa 2 juoksua. Asentovirhe tuossa syötössä Antu Sarstamoisella. Väärä siis alla. Jälleen vapaa lyönti pitkälle rajalle, kakkospuolelle. Näillä mennään nyt. Hyvää taktista pesäpalloa. Ei pakoteta, vaan odotetaan, että lyönti kumahtaa tuonne
keskipetäjältä ja helposti menee sitten Ari Lankinen kolmoselle. Oskari Salmela menee kakkoselle, keskipetäjä tuulettaa ykkösellä ja lyöntipaikalle tulee jokerin numero 10, Markus Hallasuo. Piirainen havoittui. Kaksi lyöjää jätetään nyt väliin ja lyömään tulee numerolla 9 Ville Vierimaa. Vierimaa siis myöskin viime syksyn B-poikien SM-kultamitalisteja ja lisätään tuohon listaan myös tänään numerolla 8 kokoonpanossa oleva Roni Suontakainen. Vierimaa pääsee väärällä ykköselle saattelemaan numero 1 Oskari Lukkari. Kakkoselle tuli ensimmäinen palo. Ykköselle tuli ikävä tilanne, kun heitto osuu sinne syöksyvään Oskari Lukkariin. Sitten käydään vähän kopistelemassa että ja tsemppaamassa. Näin on Oskari Lukkari taas pelikuntoinen. Juoksee kohti kakkospesää. Hänet sinne saatteli Kalle Kuosmanen. Jälleen pystymällä lyönti. Taitava sellainen Kuosmaselta.
etupesä täynnä lyömässä lukkari Aatu Saastamoinen. Tilaa löytää myös Saastamoinen polttolinjasta. Oskari Lukkari on kolmosella. Lippu sai muutaman palon tuossa lyhyistä lyönneistä aiheutettua ja näin Jymyt rakentaa tämän tilanteen melko pitkälti kovilla lyönneillä ja ajolähtö on paloton, sitä tulkkaa jälleen Aapo Komulainen. Komulainen on lyönyt jo 3 juoksua tässä ottelussa, tinttasi läpi tuossa edellisessä vuoroparissa. Nyt on Komulaisella viimeinen lyönti, kolmosella on Oskari Lukkari. Komulaisen lyönti laittomaksi, ensimmäinen palo tästä merkitään. Kärki kolmikko takaisin pesille. Lukkari on kolmosella, Kuosmanen kakkosella, Saastamoinen ykkösellä ja lyöntipaikalla on Mikko Lukkari. Lukkarikin on tässä ottelussa 1 juoksun onnistunut lyönti. Järvelän räpylään Lukkari viimeinen lyönti ja siitä 2 paloa kerralla ykköselle ja kotiin. Vuoro vaihtuu, Lippo 3. kerran sisävuoroon. Kyllä keskipetäjä syöttää täältäkin, kun vuoraan takaa katselee, niin kyllä paha on aina tuo ajolähdön viimeinen syöttö. Pikkasen matala ja aika paljon omille jaloille tulee ja siitäkin vaikea oli lyödä Lukkarin. Santula tuotuja juoksuja 2 ja lisää lähdetään hakemaan, kun pallo kaartuu kenttään. Kolmospuolella ihan nurkassa Santtu Luhtavaara kakkoselle. Komea veto Santtu Luhtavaara. Ja siitä samalla kärkilyönnit numero 4 ja 5. Santulle yrityksiä on 6. Eli hyvällä prosentilla pelannut Santtu ja erinomaisella on pelannut sitten Kasperi Salmela, joka nyt lyömässä pelaa peruspeliä, hoitaa itsensä ykköselle ja täyttää näin etupesät. Saattelemaan tulee numerolla 3 Tapani Piri. Tapani onnistunut tässä 2-3 vaihdossa 2 kertaa 3 yrityksellä. Kakkoskolosvälille on hyvä, että on tämä vasuri lyöjä ja sillä hyvä sitten koukku, näpsy, varma ja tarkka. Ja Tapani Piriltä semmoinen löytyy työkalupakista, jälleen komea koukku, näpsy ja sillä pääsee kärki kolmoselle. Toinen lyönti sitten taivaisiin. Tasainen on tämä ottelu. Tämä on Lipon 17. kolmostilanne. Jymyllä niitä on 15. Juoksut on tässä ottelussa kokonaisuudessaan tasan. Ensimmäisen jakson voitti Lippo, korjantinkin Jymy, 4-3 ja toista jaksoa johtaa nyt Lippo. Samoin luvuin 4-3 eli 7-7 juoksut tasan. Katsotaan mitä nyt tapahtuu, kun on
Paloton ajo lähtö, kärki kolmikko pesillä, Oulun Likolla ja lyömässä numero 4, Eino Järvelä. Jälleen Eino Järvelä tuolla näpsyllään, kierteellisellä näpsyllään koteuttaa pelaaja. Hän on Santtu Luhtavara, joka juoksee kotiin kolmas. Tuotu Santulle Einolle kolmas lyöty. Ja toisen kerran näpsyllä kotiuttaa Eino. Oli erittäin taitava näpäytys. En tiedä, olisiko riittänyt, jos siinä olisi pallo pysynyt siepparin hallussa. Näin. Lippo johtaa 5-3 toista jaksoa. Eino Järvelä ykköselle. Ajo jatkuu. Ei vieläkään paloja. Kasperi Salmela on kolmosella ja lyöntipaikalle tulee numero 10 Markus Hallasuo. Upeasti kääntää Markus Hallasuo ihan viime metreillä tuon näpsynsä tuonne kolmosrajaan ja se riittää harhauttamaan Jymyn etukenttää sen verran, että kuudes juoksu syntyy. 6-3 johtaa Lippo. Juoksun toi Kasperi Salmela. Takapesä täynnä, Hallasuo jatkaa. Hallasuolle toinen lyöty juoksu tässä ottelussa. Ja edelleen varman päälle Hallasuo viimeinen lyönti korkeuksiin. Ajo jatkuu, Tapani Piri on kolmosella ja lyönti paikalle Jokeri. Numero 11, kaksi juoksua lyönyt Markus Lehtiniemi. Saastamoisen syöttö oli matala. Lehtinimellä viimeinen lyönti. Markus Lehtinimen viimeinen lyönti. Leijalle laittomaksi siitä ensimmäinen palo tähän kolmanteen sisävuoroon. Lipolle Tapani Piri on kolmosella ja lyönti paikalla nyt Ari Langinen. Ari Lankinen iskee keskipompulla. Juoksu on rohkea veto. Uusi kenttä hiekkaa on. Ei varmasti pomppaa tänä kesänä kauheasti tuo pallo, mutta sopivasti pomppaa Lankisen keskipompun verran. Ja Lipolle tulee siitä lisäjuoksu. Juoksu löi Ari Lankinen. Ja juoksu toi Tapani Piri. Näin johtaa Lippo toista jaksoa jo 7-3. Arskasta tuli samalla toinen palo. Oskari Salmela on mailan varressa. Markus Hallasuo ykkösellä. Kolmosulla on Eino Järvelä. Tosiaan kaksi paloa taululla. 7-3 tilanne. Nyt tehtiin Aapo Savikoski ykkösvalin paikalla mukaan tuohon lyhyen lyötiin. Kemppainen numerolla 5.
komea veto Kemppaiselta väliin. Hän pääsee ykköselle ja saattelemaan tulee Valtteri Piirainen. Kasperi Salmala hoitelee varmasti kakkoselle ensimmäisen palon. Piirainen on ykkösellä lyömässä Aappo Savikoski. Ja jälleen jätetään siellä Roni Suontakainen väliin. Ei taida olla Roni vielä käynyt lyömässä tälle päivää. Hän on kakkoskoppari tuolla ulkokentällä. Tietenkin tärkeä palanen siellä. Nyt on ysi, kävi lyömässä Ville Vierimaa. Ei päässyt lyömään hänkään, vaan pääsee vapaa-taipaleella ykköselle. Lyöntipaikalla on Oskari Lukkari. Tiukka paikka Lukkarilla, mutta hän selvittää, ohittaa etukenttä pelaajan siinä ja hoitelee etupesä täyteen. Lyöntivuoroon tulee Kalle Kuosmanen. Jymy, kakkosporukka ottaa tässä kohtaa aikalisä. Kesän pesis peleihin, harmi hommahan tämä on, että näitä rajoituksia on, mutta mennään nyt näillä niin kauan kuin säännöt niin sanoo. Koitetaan ottaa kaikki irti pesis kesästä kaikesta huolimatta, siis 24.6. on ensimmäinen kotipeli. Komeaa lyöntipeliä on nyt Jymyn kakkosporukalla Kalle Kuosmanen jälleen pystärin väliin. Nyt on lopetettu tuo näpertely eli lyhyiden lyönti, ei se mitään näpertelyä ole. Se on taitavaa pesäpalloa sinällään. Kun tässäkin nähdään Kalle Kuosmaselta. Taitava näksy, jolla sitten ykkös-kolmostilanne selvitetään, mutta tuota kärkeä on nyt viety kovilla lyönneillä, kun alkuun vietiin aika lyhyellä. Ja Eino Järvelä on ollut viime aikoina tiitterinä etukentällä, häntä on vältelty. Ajolähtö Jymyllä kuitenkin lyömässä numerolla 3 Aatu Saastamoinen. Hänen lyöntinsä kopiiksi Ari Lankinen tuulettaa kolmoskopparin tontilla. Haavat kotipesään. Ja hyvällä mallilla Lipolla viimeinen ulkovuoro toisella jaksolla. Etenijät etupesillä Saastamoinen jatkaa. Saastamoinen on Jymyn kärkkäri kuningas tässä kamppailussa. Hänellä peräti 7 kärkilyöntiä. Ja on koko kentän kuningas tässä mielessä. Eniten kärkkäreitä siis kaikista pelaajista. Aatu Saastamoisella, joka nyt lyönti vuorossa. Nytkin kärkilyönti hänelle merkataan, kun palo syntyy kärjen takana. Oskari Lukkari on kolmosella. Kalle Kuosmanen kärähti kakkoselle. Aatu Saastamoinen on ykkösellä. Ja lyömässä jokeri 12 A.J. Ronkainen. Ronkainen on lyönyt tässä kamppailussa 1 juoksun. Tolppa nousi Miika keskipetäjältä ja sillä lähti Etenia kotipesään. Oskari Lukkari nopea Etenia tulee Ronkaisen näpsyllä kotiin. Jymy kaventaa 4-7. Samalla Aatu Saastamoinen kolmoselle Ronkan ykköselle. Lyönsä on 3 juoksua lyönyt Aapo Komulainen.
Komulainen iskee kolmannen juoksun, korjaan neljännen juoksun tässä ottelussa. Pallo tippuu väliin ja Saattamoinen juoksee kotipesään, karkaa tuolla lyönnillä. 5-7 on tilanne, Jymy on kaventanut, etupesät on täynnä, ei paloja taululla lyömässään Niko Tuikka. Niko Tuikka, joka aloitti tämän sisävuoron. Tosin jätettiin siinä kohtaa väliin, iskee nyt läpi kakkospuolelta ja järjestää jälleen ajolähdön Jymylle ja ajoa purkaa Mikko Lukkari. Lukkari lyö nurmikolle, kyllä lähtee niin sanotusti, mutta se on takalaiton. A.J. Ronkainen on kolmosella. Korkeuksiin, näin kenttä tyhjenee haavoihin, niin kuin sitä tässä tavataan sanoa. Tilanne on 5-7. Ei ole. Kahdella palolla mennään. Jymy siis taka-ajossa, kaksi juoksua vielä vaatisi, että jatkuu tämä toinen jakso. Lyömässä on Jere Kemppainen. Kemppainen pääsee ykköselle. Nyt on sitten tehtävä varmaan tilannetta myös tällä lyöntijärjestyksen loppupäällä, kun lyömässä on numero 6 Valtteri Piirainen. Piirainen siirtää Kemppaisen kakkoselle itsensä ykköselle ja lyöntivuoroon tuli nyt numerolla 7 Aapo Savikoski. Kemppainen ehtii kolmoselle Savikosken lyönnillä. Ari Lankinen ottaa kopin pois. Näin haavat ykkösellä ja kakkosella. Kolmosella on Jere Kemppainen. Ja nyt päästetään sitten lyömään numero 8 myöskin. Yksi näitä P-poikien Suomen mestareita viime syksyltä. Roni Suontakaan. Suontakainen havoittui ykköselle. Lyömän tulee numerolla 9 Ville Vierimaa. Vierimaa haavoittui Kemppainen edelleen kolmosella ja lyönti paikalla numero 1 Oskari Lukkari. Lukkari menee odotetusti juoksemaan. Lyöjät on
tulossa jälleen loppua kohti. Kolmonen taitaa olla viimeinen lyöjä. Ykkös-kolmos tilanne lyömässä Kalle Kuosmanen. Kuosmanen pelaa varmaan päälle kanssa. Vie vaan pesät täyteen. Ajo lähtö kahdella palolla. Jere Kemppainen on kolmosella ja lyöntöpaikalla on viimeisenä lyöjänä Aatu Saastamoinen. Kahdella palolla ja kaksi juoksua pitäisi Aatu nyt onnistua kumauttamaan. Ja ekallahan oli yritettävä, se oli selvä asia, mutta se kilpistyy Eino Järvelään tuo Aatu Saastamoisen lyönti. Näin on toinen jakso pelattu, Lippo voittaa sen 7-5. Avausjakso päättyi vieraille 4-3 ja näin 1-1 tämän tasaisen hyvän ensimmäisen harjoitusottelun tilanne, kun mennään supervuoropariin. Ja nyt ollaan sen verran näköjään kesäterässä täällä kuluttamossakin, eli harjoituspeli kun pelataan, niin mennään suoraan kotiutuskilpailuun. Tämä menee näköjään nyt sitten näin, eli ensimmäinen pari Lipolla. Lyömässä on numero 4 Eino Järvelä ja tuo numero 1 Santtu Luhtavaara. Eino Järvelä tinttaa siellä kolmospolttajan jalasta pallon topparille asti ja siitä syntyy ensimmäinen juoksi 1-0. Kotiutuslyöntikisan tilanne, lyöjä oli Eino Järvelä ja tuoja Santtu Luhtavaara ja sitten tämä toinen pari. Markus Hallasuo lyö ja lyökin vastustamattoman välilyönnin ja se riittää tuomaan Kasperi Salmelan kotipesään. Näin nämä niin sanotusti isot hevoset onnistuvat heti alkuun. Eli Markus Hallasuo löi tuo toisen juoksun ja sen toi Kasperi Salmela. Nyt sitten kolmas pari, Tapani Piri, hyvän näköinen lyönti. Kakkospuolelle menee laittomaksi. Sami Ojala on juoksemassa ja palaa takaisin kolmospesälle. 2-0 johtaa Lippo, kaksi ensimmäistä paria on onnistunut. Come on.
kumminkin varsinaisella peliajalla 4 juoksua ja lukkari toi 2 juoksua. Vahva pari ennakkospekulaatioissa ainakin on kyseessä. Katsotaan miten nuoret miehet onnistuvat. Matala syöttö Miika Keskipetäjältä, siinä tuli vähän kiire Aapo Komulaiselle ja näin on ensimmäinen pari saatu torjuttua näin Lipon näkökulmasta kotiutuslyöntikilpailussa. 2-0 johtaa siis Lippo, kun toinen pari tulee jymyltää, siellä on lyömässä numero 4 Niko Tuikka ja juoksijana Kalle Puosmonen. Jälleen ihan tuonne vaikean oloinen viimeinen syöttö Miika Keskipetäjältä. On mukava seurata, kun nuori mies tuossa lautasen äärellä häärää. On pelannut hienosti tämän ottelun ja odotukset on kovaa kyllä tulevalle kesälle. Kolmas pari lyöjänä Aatu Saastamoinen, tuojana Ville Virma. Saastamoinen oli kyllä vahva sisäpelissä ja toki myös lautasen ääressä tässä. Varsinaisella peliajalla Saastamoisella 8 kärkilyöntiä ja 3 tuotua juoksua. Saastamoinen läpäisee polttolinjan kakkospuolelta. Ja Ville Virimaa tuo juoksun. Tilanne on 1-2. Jymy ensin mainittuna. Sitten neljäs pari. Lyöjänä on A.J. Ronkainen. Ja etenijänä Valtteri Piirainen. A.J. Ronkainen löi 2 juoksua jaksopelissä. Nyt tarttuu Oskari Salmelalle. Lyötiin komeasti, kauhaisee Oskaria kotipesään. Palo näin ennen viimeistä paria. Lippo johtaa 2-1 ja tästä torjunta ja voitto kotiin. Katsotaan miten käy. Lyömässä on numero 10 Mikko Lukkari ja eteniä on 5 Jere Kemppainen. Ei lähde välilyönnillä vielä Kemppainen. Lukkari löi yhden juoksun jaksopelissä. Ari Lankinen ottaa kopin. Näin päättyy kotiutuslyönti kilpailu. Lippo voittaa sen 2-1 ja koko ottelun jaksoin 2-1. Kiitoksia hyvä yleisö, oli hienoa, että tulitte tänään.